Ja nyt mä esittelen mun pelit. Ja minä olin Mr. Bonnie. Tämmösiä pelejä. Vähän riftipeliä. Mulla on Pleikka 2. Ja mä saan jouluna PlayStation 3. Joo, 4. Sorry. Vähän GTA. Jotain tämmöstä. Sitten on GTA San Andreas, joku rallipeli, GTA City, Tekken, vähän tappelupeli, jos kaveri haluaa pelata mukaan. Sitten tämmöstä San Andreas, Gran Turismo 4, mutta ne ei toimi. Sitten on tämä ja ei toimi ja sitten on tämmöstä Ramurallia ja tää. Ramurallia. Jostain syystä mulla on tämmönen peli. Älkää ihmetelkää. Ja moi!